Saavuimme Tashkurganiin ja siellä pieneen Tadjikki-kylään, jossa meidät otettiin suurella ihmetyksellä vastaan. Lauri soittaa Justin Timberlakea paikalliselle nuorisolle. Liiviäkin on ammuttu haulikolla selkää, et sikäys menee ihan. On menee järki tuli. Uskomukseni on, että tuosta jokiuomasta, jonne nyt zoomaan, lähdemme oletusaasien, virtuaaliaasien kansia. Paljonko pulssi? No niin, mitä pulssi? Varmaan joku 180. Puretaan tavarat, että kongi pääsee hakemaan tota kiipeilylupaa paikalliselta poliisiasemalta. Hyvin vähän. Maistelin työtä taitokkaan. Turpi vaan. Jaa, ensimmäinen aamu. Vierailusta tuli aiottua pidempi, koska aasien saamisen kanssa oli ongelmia. Täällä aasineuvottelut meneillään. Hinta ei olekaan se, mitä kongi on kertonut. On ihan jotain muuta ja määräkin on vähän. Ylimääräistä aikaa oli, teimme pienen tutkimusretken lähikukkulalle. Välppäsimme varusteita ja torjuimme tylsyyttä. Teemulassa on vasiika. Ohi meni. Kyllä se on ennen. Lassosko? Täällä päin maailmaa aasit pakataan täyteen. Aasit pakkaantuu. No niin Mikko, nyt pannut, niin mä dokumentoin. Tauko paikalla vähältä. Hyvässä kilsassa. Suht kova tuuli. Vielä menee hebet eteenpäin. Ja mun haulbag ei oo täällä, nää saatana aasit hyytyy näihin mäkiin. No niitä pitää olla 20, niitä onkin 12 ja se tarkoittaa, että joka aasilla on 2 kertaa enemmän lastia perkele. Hyvä on hiihtäjän hiihdellä, kun on moreeni aukaistu edessä. Pussin. Henri mättää Inesiiviin, Vellu varmistaa. Love me tonight. Come on, yeah. Lauri solmii. Ja Rane pakkaa. Vellukin
valmistaa. Rane on laadunvalvonta, se laskee. Mä en ollut tehnyt. 7 banaania ja 12 pähkinää. Tässä Henri mittaa pulssia ja happisaturaatio. Miltä se näyttää? No nyt se näyttää 85, mutta äsken se oli 87. Niin mikä? 86. Pihinäluku eli happisaturaatio. Pihinäaro. Pulssi on vähän 80 päällä. Ne on laadilla. No pistää yli. Jännittää. No visible signs of life. 92, pihinäluku ja pulssi 83. 92. Yes. Oh. Respektiä. Hyvänä. Vana. Musta on niinku tehty tätä varten. Se vanhemmat teki sut tätä. Mä ajatellaan, että sillä... Mitä sanoo Mikko? 86 ja 100. No ei paha putki. Ehkä yleensä oli 106. Mulla on nyt edellisesti kerätty ollut alle 100. 89 ja 86.85 85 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
näkyykö se? Kato, tää ei oikeesti näytä videokameralla kuin tuota toisen noista. Ai ja, sillä kohdistaa niin suoraan siihen. Tiidittiri. Tiidittiri. Kasi ysi, pihinnät ja... Miksi ei täällä näy? Silmillä näkyy ihan selvästi. 80 plus 70. Green Beach. Tässä joessa viikon kellunutta läsyä. Ankeat olot. Mä katsoin, että mä teen ruokaa. Jää iso.